Joo, katsotaanpas. Teillähän nyt tullut sitten uutta settiä myyntiin. Eli siinä tullut semmonen tämmönen vertikaalisetti. Eli siinä on 140 senttinen vertikaalivapaa hyrrä Kelalla tullut ja siihen tullut sitten vertikaalijikejä. Sairoja ja tsupaameja ja näin nekkäästi. Sitten tullaan toinen haakisetti, siinä tullaan spintupe, musta happe, legendaarinen väri, yksi snaketaili, isompi flässi ja kolme haakikumia, joilla on kaikki valmis stingerillä koukutettu. 22 senttiä ja 18 senttistä. Ja sitten tullaan toinen jikisetti, että ensimmäinen kuha- ja ahvensetti, mitä on myynnissä, niin se on tällä hetkellä loppuun myyty, niin tässä tullaan toinen, ja tämä on vähän laadukkaampi sitten. Eli tässä tullaan Mikado Nihonto TT Xander 20. Tämä sama vapaa on mulla itsellä jikikäytössä. 3A1007 Kelalla. Ja siinä tullut kanssa jikilajitelmä valmis koukutettuna mukka, että siinä on nyt kaikkea niitä värejä, millä on kuhia saatu ja mitkä toimii. Tää on kirkkaampaa, rääkkeämpää ja sitten neutraalia ja tommosia luonnonvärejä, värejä, mitkä toimii hyvin tällä hetkellä. Ja semmoset setit tullut myyntiin ja linkit löytyy siltä videon alta tuossa. Käydään tuossa vielä myymälän puolella, laitetaan portti tästä näin kiinni, ettei pääse tuolla niin tuonne musta peto hyökkäämä tänne liikkeeseen raatelemaan ihmisiä. Katsotaan tieltä vielä, niin meille on tullut nyt lisää sitä haaverrakennussarjoa tänne. Ja tieltä löytyy nyt haaverrakennussarjoa, niin useampi kipaale. Kipaale, että tämäkin oli välillä loppu, mutta nyt sitä on taas varastossa yllin kyllin ja joku semmoista tarvii, että haluaa aloittaa pintupäin rakentelun ja sittenhän meillä löytyy runkoja siihen ja karvoja löytyy sitten, jos haluaa sitä täydennystä tehdä ja näin mikkästi. Mutta ei tässä tämän kummosempia, että pientä päivitystä. Siinä on lippalakkiosasto. Lippalakkiakin löytyy monen muuta. Mutta ei mitään, lopetellaan näihin kuviin ja näihin tulee.